Woman. Tulitte aamukahvi seuraksi. Tuli hyvin nukutun yön jälkeen mieleen, että jos koittaa tätä ottiuistinta vähän terottaa, kun viimeksi jää irtosain. Niin ajattelin, että tämä kovasi on ihan erinomainen tähän. Mä kastelin sitä tuossa, mutta se vähän kuivui uudelleen. Se on koko poika imemään nesteitä. Ihan näin vaan tähän. Että te mitään näkot niin kaukana, mutta arvakkaa mitä mä teen. Tuli yöllä mieleen, että kun mä tästä hierasen, niin on kulma juuri sopiva. Ja vain täältä toiselta puolelta, niin se luiskahtaa sinne kalan luihin. Luisevaa suu, hienosti. Vain sisäpuolta raapitaan puhtaaksi. Sanotte, että jos kynteen tarttuu, niin pikkasen vielä. Kynteen tarttuu, niin sitten on hyvä. Tää sopii just näille uistimille, tää terotustyyli. Noille toisille se ei sovitkaan. Tässä on niin lähellä just tuo. Tää on tämmönen tuplakoukku. Niin se on just sopiva. No niin. Nyt puree sillä lailla kiinni, että Kuusamo iskee tänään kovaa. Ajattelin mennä koittelemaan tuon muitakin uistimia. Mä en ole näilläkään ikänä vielä saanut kalaa. Nää voi silti, että tää on lohille, mutta tossahan on lohta tos. Lohta tos vaikka kuinka paljon tos jois. Ja tässä on jää. Kaveri kertoi just eilen, että pisti kuvia, että hän on saanut sitä joista kauheasti. Tässä on muuten muitakin pikkusia lohiuistimia, voisi koittaa, millainen lentää tuolla tuulassa, ei minkään tietysti. Sitten olisi kauhean hyvä, kun tuommoisen ihmettelitte varmaan mitä noi on tuolla, mutta jälkeen nyt vähän noin. Maitopurkki on muuten kätevä, jos pitemmälle reissulle lähtee, niin ottaa kovasimen mukaan. Se on täällä maitopurkissa ihan hieno kuljettaa mukana. Saa sit kirveet ja puukokki teräväksi. Eli se oli sitä varten. Purkki siinä. Niin. Nämähän on ottiviehetä kaikki tässä näin rasias, niin enää muita kuljetakaan mukana. Niin. Siitä puheen ollen muuten ottivieheistä, niin tehdään nyt tämmönen pitempi video. Niin. Tässä on sitten semmosia kalikoita, että ihan uusia. Vain koukku puuttuu. Näitä on vissiin vielä muutama muuallakin. Ikänä on kalaa tullut, mä yhteen pistin koukut. Ja sitten tässä on semmoinen, että jos järvessä on kaloja, niin kyllä ne sitten hukkaa menee sen jälkeen, kun tämä sinne heitetään. Merellä varmaan tuo lämpimismaissa toimii kyllä hyvin, mutta ei täällä tämmöinen mustekala. Mutta kun ajaa lopukki pois. Tiedä mitä haita sillä saa. Tätä mä ihmettelen, kun mä en muistaakseni, että tällä on ikänä saanut kalaa. Ei tämä uju ikänä kunnolla. Silti tässä on vähän hampaanjälkiä. Eikä tää joku löytöuisti. Saattaa hyvinkin. No mitään ainakaan muistaakseni saanut. Ja sitten tässä tämmönen. Mä oon tämän hienon näköinen, mutta ei tällä kyllä kalaa. Ketään paina mitään. Tässä on varmaan ensimmäinen jiki, mitä on keksitty. Samanlainen mustekalapyrstö. Mä ajattelin oikein tallettaa tähän jemmaa jonnekin.
historia havinaa. Otetaan taas. Niin, tässä on mulle sarjapäivähommia ja on täällä muuten kaksi ihan hyvääkin. Joku muuten kaipas ostaa tämmösiä. En ihan tämmösiä ollut, mutta tää on ihan ehjät kaverit. Nää mulla on vähän väärässä paikka, nää on hyviä ahvenellä. Ja sais pistää tänne rasiaan, mitä muitten joukko. Jos vaihtaa tohon isompaa rasiaa, mutta kun ei millään viittis. Kyllähän mulla niitä tuossa on. Itse asiassa oli, oli näitä uistimia, mitä se. Mä en muista näiden nimeä, mitä nää on ollut, mutta tästä puuttuu koukut. Nää oli joskus 70-luvulla. Tääkin oli hyvä ahvenlippa, muistan kyllä. Joo, joku olisi näitä ostanut. Minusta nää ei ollut niin kuin hyviä. Näistä on kyllä. Tääkin on sitten jo kopio tämä. Kaikkiaan kopioidaan. Tää oli ihan hyvä. Tää näkyykö? Ei varmaankaan. Oli fosfori, no niin kuin vihertää nytkin vielä. Sitten mä vähän itse tuunasin tätä runkoveri. Tuommoisella hopea maalin. Silloin kakarna. Tänkin mä maalasin. Tääkin on 73 mallia. Tai ainakin silloin mä sen ostanut. Tuli virvelin mukana silloin, kun muistin se eka, joka on vielä hengissä virvelikin. Tää oli ihan kiva viritys tämä, niin kuin näkyykin. Onko tää nyt, ei tää mepsi ole, mikä tää on joku arvokkaampi uisti. Tein tommosen hännän tonne ja perhon sinne perään. Ja niin kuin perhosta näkyy, niin syöty on. Kun ei enää kuin runko jäljellä. Joo, tässä on tämmöinen pieni projekti, kun täytyisi nää hioja maalata. Kävi just hyvä tuuri, kun kävi varastossa eilen ja se oli kauheasti jäänyt automaaliin. Ja ei kauheasti ja kauheasti, mutta niin päin kuitenkin. Ja lakkaa ja mennä sinne heittää just roskiin. Ja. Just roskii, mutta en onneksi heittänyt, niin tuli eilen sekin mieleen, että mähän voin lakata näin sitten, kun mä näen. Hion uusiksi nämä uistimet. Lakka päällä ja maali ja lakka sillä lakalla. Tää on muuten hieno, tästä mä tykkään. On ihan niinku muutenkin tänne ärjyn näköinen kaveri. Silmät ja kaikki, tää on niinku maski tämmönen. Mulla on tähän olemassa, ei kyllä alkuperäiset, mutta täällä on tämmösiä helmiä mulla jemmas, niin saa silmät sille. Tästä tulee varmaan ihan Otti. Otti perho. Perho, lusikka. Täytyis joskus muuten tehdä itsekin näitä lusikoita. Se on sitten joku eri video. Niin kuin sekin varmaan, kun näitä ruvetaan. En tiedä näkyykö missä. Ei varmaan. Ihan silmät päähän. Mut näillä ei hyvällä mennään. Siinä jos näette, mä en näe kyllä mitä te näette, mutta komia. Siellä muuten matkan varrella hieno paikkakin. Jos ei siellä kovin ruuhkaa, niin voin käydä teille kuvaamassa vähän. Tehdään naisillekin yksi video. Kiitokseksi naiskatsojille, jos muista. Tsemppiä ja kireitä siimoja.